Onko tässä maailmassa kaikki humpuuki? Säätiedotus niin kuin horoskoopitkin. Kattokaa nyt. Tässä on asemanpuisto, vaikka nyt on kauhia rankkasade ja tuuli. Niin mä ajattelin, että onko siitä oikeastaan mitään hyötyä seurata noita säätiedotuksia. Joskus mä ajattelen, kun lähtee matkalle johonkin, että ottaa vähän sen mukaan sinne vaatet, että mitä säätilaa on luvattu, jos on vaikka joku 4-5 päivää vaikka jossain ulkomaan. No eihän siitä ole mitään hyötyä, kun se sää voi olla ihan jotta muuta. Et oikeastaan kaikkein paras on se, kun katsoo aamulla ikkunasta ulos, että mitä siellä on. Ja matkalla ottaa aina sit mukaan kaikki erilaisia pitkähihasi, lyhythihasi, paksui, ohkasi kaikki. Kyllä mä ne parhaas yrittää, ne säätiedotusihmisetkin, meteorologit ja kaikki. Mutta eihän ne voi tietää. Luonto menee kumminkin niin kuin ne haluaa. Nytkin piti niin kamala olla ja täällä on niin nätti. Kattokaa nyt, kun täällä on ihan tämmönen, en mä tiedä häikäsekteet nyt. Täällä on ihan tämmöstä niin kuin oikein kaunista ja ei paljon pilviäkään näy tuolla taivaalle. Kylmää sanoisin, että mä tarvitsen lopettaa säätiedotusten kattomiseen. Tai sit mä alan itse kirjoittaa niitä, kun mun mielestä se on vähän sama niin kuin horoskooppien kanssa. Kyllähän monet usko horoskooppeihin, et se tietää. Mutta jotenkin musta tuntuu, että semmoset kotirouvat, kun ne istu keittiöpöydän vieressä papillotit päässä, niin ne vaan kirjoittaa niitä ja sit ne pistä kauhean nipu menemään johonkin lehteen ja sit ne arpoo sieltä, että pantasko tällä viikolla nyt toi horoskooppi lehteen, niin sit kaikki taas usko. No niin, ei muuta tällä kertaa muuta, heippa. Vaikka mä nyt on tällainen alfa-uros Antti, niin mä oon myöskin melkein kaikkien naisten semmoinen seksuaaliobjekti.